Suomi on yksi maailman pohjoisimmista maista, joissa marjoja viljellään isommassa mittakaavassa. Marjanviljelyn kokonaisala Suomessa on yli 7000 hehtaaria. Pitkät kesäpäivät, puhdas luonto ja viileät yöt luovat ainutlaatuiset olosuhteet, joissa marjoista kasvaa maukkaita, värikkäitä ja aromikkaita. Mansikka, mustaherukka ja vadelma ovat 3 eniten viljeltyä marjaa tässä järjestyksessä, mutta viljelyssä on myös lähes toistakymmentä muutakin marjaa. Suomalainen marjaviljely on ollut osa maamme kesäistä identiteettiä vuosikymmenten ajan, ja työ mansikkapellolla on saattanutkin olla monelle se ensimmäinen kesätyöpaikka. Vielä muutama vuosikymmen sitten marjat poimittiin pääosin kotimaisin käsin, mutta maailma on muuttunut, ja tänä päivänä suuri osa sadosta kerätäänkin ulkomaisen työvoiman voimin. Työ on kausiluonteista, säästä riippuvaista ja fyysisesti raskasta. Vaikka ulkomaisen työvoiman käyttöön onkin pääosin siirrytty, Suomessa marjatilat ovat kuitenkin edelleen perheviljelmiä. Voisitko sä, Kristel, kertoa meille, että minkälainen on suomalainen tavallinen marjanviljelijä? No, suomalainen marjanviljelijähän on ihan tavallinen perheellinen ihminen. Eli jos miettii niin maaseutua ja maaseudun toimintaa, niin puhutaan elämäntavasta ensinnäkin ja sitten toisekseen niin kuin perhetoiminnasta. Tietenkin nämä maatilat on EU:n liittymisen myötä suurentunut huomattavasti, tietenkin kannattavuussyistä. Ja tämä tuo tietenkin heti mukaansa kaiken näköisiä haasteita, koska myös työntekijämäärä on noussut sen johdosta. Ja muutenkin tämä työ on aika lailla edelleen käsityötä, ei ole robotteja, jotka hoitaa poimintatyön, joka on se iso työ, jotta saadaan sato sitten eteenpäin ja myyntiin. Niin tarvitaan isoa joukkoa työntekijöitä tähän vaiheeseen ja tähän työtehtävään. Ja edelleen taustalla on tämä samainen viljelijäperhe, että vaikka nykypäivänä puhutaan yrityksistä, niin täytyy muistaa, että työnantajan vastuita kantavat henkilöt, heitä ei ole hirveän monta, ei ole henkilöstöosastoja, ei ole välttämättä johtajakoulutusta, eli siellä niin kuin rinta rinnan tehdään niitä töitä, jotka on hyvin pitkälle suorittavia töitä paikan päällä. Eli näin lyhyesti tätä niin kuin työtehtävää kuvailin tässä, mutta sä pystyt varmaan kertomaan vähän tuottajan näkökulmasta siitä, että miten maailma on muuttunut tässä, sanotaanko, viimeisten 20 vuoden aikana. Joo, tosiaan 20 vuodessa on tapahtunut hirveästi asioita. Mäkin muistan, että kun mä oon aikoinaan tullut marjanviljelyn pariin, niin silloin tuli ne ensimmäiset ulkomaalaiset työntekijät. Mutta silloin oltiin vielä siinä, että mansikkaa poimittiin noin 4 viikkoa kesästä, maksimi 5 viikkoa, jolloin koululaiset pystyivät hyvin tekemään sitä hommaa tähän. Mutta nykyaikanahan, kun kausi on pidentynyt, niin ensimmäisiä kausityöntekijöitä tarvitaan jo maaliskuussa. Ja sitten taas viimeiset lähtee siellä loka, marras, jopa joulukuussa. Eli tässä on muuttunut se, että kuinka pitkän kauden tarvitaan työnväkeä. Ja sitten se on myös ammattimaistunut. Että se ei ole enää pelkkää poimintatyötä tai kitkentätyötä, vaan siellä on paljon erikoistyötä mukana siinä hommassa. Pitää osata kasvinsuojelua, biologisia torjuntaeliöiden levitystä ja montaa muuta asiaa. Niin tarvitaan semmoisia ammattilaisia kausityöntekijöitä enemmän. Kyllä, ja kun tätä työkuviota muutenkin kuvastaa se, että ollaan niin kuin luonnosta riippuvaisia, niin tämä aiheuttaa sen, että nämä työsuhteetkin on määräaikaisia. Eli jos usein kuulee sen kysymyksen tai kysytään, että no miksi ei Suomesta löydy työntekijöitä ja meillähän on suuri työttömien määrä on aika suuri, niin tämä on just kuitenkin se ongelma, että tämä ei ole välttämättä koko aika työtä ympäri vuoden työskentelyä ja sitten jos miettii, että missä meidän työttömät sijaitsee, niin ei ne välttämättä ole siellä maaseudulla, että se vaatisi sitten heiltä muuttoa ja tämä asia ei ole niin yksinkertainen kuin ajattelisi, jos tarkastelemalla pelkkiä lukuja.
Eli tämä ehkä on ollut sitten johtanut siihen, että ulkomaisen työvoiman osuus on kasvanut pikkuhiljaa ja todella suureksi tässä vuosikymmenten saatossa. Kyllähän viljelijäinä mielellään palkattaisiin kotimaista työvoimaa, mutta kun sitä vaan yksinkertaisesti se kohtaamisongelma. Kyllä. Suomessahan on noin 10 000–15 000 kausityöntekijää vuodessa. Ja niitä on tullut edelleen Baltian maista ensiksi, näistä lähimaista, ja sitten pikkuhiljaa aina vaan kauempaa ja kauempaa. Ja aika usein siellä on se, että heidän kotimaassaan se tulotaso on selkeästi alhaisempi, jolloin se on erittäin kannustavaa tulla niin kuin sitten Suomeen tekemään töitä, vaikka maataloustyö onkin niin kuin Suomen näkökulmasta katsottuna se matalapalkka-alo. Mutta jos ulkomaalainen työntekijä esimerkiksi Ukrainasta saa täällä oloaikanansa 10-kertaisen summan, 5-kertaisen summan, mitä samassa aikana kotimaassaan, niin kyllä silloin se on kannustavaa tulla tänne. Я також з України, теж вже працюю тут 8-й рік. Дуже задоволена цією працею, хоч праця дуже важка, нелегка, але ми їдемо за того, щоб трохи піддержати свій сімейний стан, свій бюджет і для виживання в нашій країні. Зараз нелегкий час, і ми приїжджаємо для того, щоб забезпечити якось трішки свою сім'ю. Так, і 9 років я їздю лише на цю ферму. І жодного разу не хотілося змінити щось чи поміняти саме сюди. Все влаштовує, їдемо саме сюди. Так. Nythän ne tulee tosiaan tosi eri maista ja tulee eri kulttuureista. Kyllä. Miten se on teillä näkynyt? No, tämähän on näkynyt todella paljon Maaseudun työnantajaliiton toiminnassa siinä mielessä, että toivotaan erikielisiä materiaaleja meidän työnantajille ja tarvitaan niin kuin selkeitä ohjeita vaikkapa perehdytykseen. Eli työnantajan vastuuhan on huomattavasti suurempi, kun ollaan eri kulttuurien kanssa tekemisissä ja puhutaan eri kieliä. Ei välttämättä ole kovin vahva yhteinen kieli edes. Ja työnantajanhan täytyisi kuitenkin tulkata ihan työehdoista ja niin kuin rekrytointivaiheesta alkaen ihan sen kaiken tälle työntekijälle, jotta hän voi tehdä sen niin kuin tietoisen valinnan sitten tulla ehkä jopa pitkän matkan takaa tänne Suomeen. Ja tämä tuo tietenkin nyt, jos palataan siihen, että puhutaan normaaleista tavallisista perheellisistä ihmisistä, niin tämä tuo paljon niin kuin enemmän työtä kuin jos vertaa johonkin normaaliin rekrytointitilanteeseen Suomen sisällä jo. Niin osaamista kaivataan ihan siellä työnantajapuolella ja siinä liitto sitten on auttanut. Ja meillä se näkyy nimenomaan sillä, että ollaan tuotettu paljon materiaaleja viime vuosikymmeniä oikeastaan, tai sanotaan viimeiset 5 vuotta. Yhä enemmän ollaan käännetty myös jopa työehtosopimukset kokonaisuudessaan ja tuotettu oppaita ja Teollisuusliiton kanssa, joka edustaa työntekijöitä tässä niin kuin työehtosopimustoiminnassa, niin puhelinapplikaatio, missä voidaan monella kielellä sitten lukea meidän työehdoista ja palkoista ja muista tärkeistä asioista. Tämä on ollutkin mutta tämä applikaatio tosi hyvä juttu. Kyllä, eli me viljelijänä pystytään niin kuin, näitä eri asioita selittää, että miksi asiat menee näin, niin katsotaan sieltä applikoista se TESin pykälä ja kerrotaan tämä, ja sitten kun ne pystyy lukemaan se omalla kielellä, niin ne ymmärtää, mistä on kyse. Joo, tämä on ihan käytännön apu niin kuin työskentelyssä, mutta kuten Tarja tässä sanoi, niin tämä ei ole mikään tietoinen valinta tuoda ihmisiä kaukaa Suomeen, vaan tämä on olosuhteiden sanelema tilanne, mihin on jouduttu sitten erinäisten vastuiden eteen ja suurien haasteiden eteen, ja tukea tarvitaan tässä niin kuin kaikkein eniten. Kyllä, ja sitähän Maaseudun työnantajaliitto jakaa ja myös Hedelmän marjanviljelijäliitto jakaa sitä tietoa, miten tehdä asioita oikein. Tästähän on muuten tehty tämä vastuullinen rekrytointi ja työperäisen hyväksikäytön torjuntaohjeistus, jossa kerrotaan nämä periaatteet,
miten ulkomaalaista työvoimaa voidaan suolta käyttää. Ja tämä on semmoinen hyvä selkäranka meille viljelijöille tehdä näiden ohjeistuksen mukaan. Mitä kauempaa tullaan, sen erilaisempi kulttuuri. Siellä on ihmisiä, jotka niin kuin, he kertovat auttavansa matkan varrella näitä työntekijöitä löytämään työpaikkoja Euroopasta ja Suomesta, mutta valitettavasti siellä on sellaista välittäjätoimintaa, mikä on meidän lainsäädännön ja kansainvälisen lainsäädännön mukaan kiellettyä. Eli työpaikkoja ei osteta, työntekijän ei kuuluisi maksaa mitään välityspalkkioita kenellekään. Ja koska tämä toiminta usein alkaa siellä lähtömaassa jo, niin tämä on sellainen kansainvälinen ongelma, missä ei voi niin kuin yksin jättää työnantajaa sen vastuun kanssa tai ikään kuin syyllistää työnantajaa semmoisesta, mitä niin kuin ollaan vuosien saatossa vasta niin kuin opittu ja huomattu. Ja tätä kautta ollaan ruvettu liittotasolla tekemään työtä sen puolesta, että millä tavalla työnantaja pärjäisi tämän ongelman kanssa ja voisi auttaa näitä työntekijöitä tulemaan niin kuin turvallisella tavalla tänne Suomeen. Kyllä, kun sitä työnantajakin välillä huomaa, että vaikka luulee rekrytoidensa suoraan henkilön, niin yhtäkkiä sieltä ilmeneekin, että siellä on joku taho X, joka niin kuin onkin rahastanut jossain välissä, mistä ei ole mitään tietoa sillä työnantajalla. Ja tämä on tosi vaikea tilanne työnantajalle. Mutta sen takia me halutaan lisätä tätä tietoisuutta tähän. Ja yleensä nämä ongelmatilanteet syntyykin juuri siinä, että jos siellä on ollut joku välittäjä siellä taustalla, joka on kertonut asioista, että työ on helppoa ja ansainta on isoja summia ja antaa niin kuin väärää informaatiota siitä työstä. Ja sitten kun se työntekijä tulee ja marjatiloilla työskentely on aika raskasta, fyysisesti raskasta työtä, niin siitä äkkiä tulee niitä semmoisia konfliktitilanteita, missä sitten ei ymmärretäkään toisiansa. Niin, perustuu väärinkäsityksiin ja Kyllä, ihan väärinkäsityksiin. Että tämmöiset kausityöntekijät, jotka tulee lyhyeksi ajaksi Suomeen, niin he eivät välttämättä saa tukea taas niin kuin ammattiliitoistaan, koska he eivät tunne sellaista järjestelmää, eikä ole mitään, tai on hankalaa, miksi liittyä yhdistykseen muutamaksi viikoksi per vuosi ja maksaa jäsenmaksuja siitä. Eli se suora tie niin kuin työntekijöille ja heidän informoimiseen, se on jäänyt aika lailla työnantajan harteille ja vastuulle kokonaan. Ja sekin on erilainen tilanne kuin jos katsotaan täältä Suomesta käsin, että työntekijät kuuluu omaan liittoonsa ja työnantajat omaan liittoonsa ja kumpikin osapuoli saa niin kuin tasapuolista informaatiota ja apua. Niin tässä on niin kuin tämmöinen, ei ole ihan niin kuin balanssi ja tasapaino löytynyt. Ja siinä esimerkiksi MTA on tehnyt ison työn ja yhteistyötä Teollisuusliiton kanssa, että me yritetään tuoda sitä tietoa työnantajille ja työnantajat itse ovat pyytäneet apua niin kauan kuin mä oon 15 vuotta liitossa ollut töissä, niin on pyydetty apua juuri tähän, että miten me voidaan niin kuin saada viesti perille ja miten me voidaan heitä auttaa ja tukea. Että mä näen niin kuin tosi paljon välittämistä ja semmoista aitoa auttamista sen sijaan, mitä välillä kuulee, niin kuin näitä ikäviä. Emme me väheksy ongelmia tai että joskus tehtäisiin virheitä ja toimialoilla saattaa olla sääntöjen vastaista toimintaa, mutta se ei ole kyllä mitenkään yleistä. Sitä me ei olla nähty. Siis viljelijöiden tehtävähän tuottaa sitä suomalaista ruokaa ja parhaimmillaan se työporukka, se on vähän niin kuin iso perhe. Ja siis moni työntekijähän palaa sinne samalle tilalle aina vuosi toisensa jälkeen uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja tekee siellä kotimaassaan esimerkiksi niillä ansaitsemisilla rahoilla, remontoi taloa, ostaa autoa ja saa sitä hyvinvointia sinne. Так, я б радила б їхати, особливо молодим людям, які хочуть заробити на якісь свої нужди. Я б радила їхати саме в Фінляндію. І ми вдячні країні Фінляндії за те, що надає таку можливість, що ми маємо таку змогу. Можливість заробити.
Дуже багато людей, які працюють на цій фермі, вони працюють саме лише тут, вони не мають заробітної плати в Україні. Так, є такі в нас. No jos me mietitään sitten niin kuin tätä itse työtä siitä, niin kyse on maanviljelystä, marjantuotannosta, niin siellä ainakin itse viljelijänä koen, että on hirveän vaikea suunnitella sitä työntekijätarvetta etukäteen. Kyllä. Johtuen siitä, että säät vaihtelee. Kyllä. Nyt jos mietitään viimeistä 5 vuotta, niin meillä on ollut todella aikaisia vuosia, meillä on ollut todella myöhäisiä vuosia, meillä on ollut satokatoa, että marjat tuhoutukin, tuli talvivaurioita ja muuta. Ja kun rekrytointi täytyy tehdä jo talvella, niin mä ainakin itse koen, että on hirveän vaikea miettiä, että tarvitseeko mä nyt sitten 100 työntekijää, 50 työntekijää vai 20 työntekijää. No, tää on vähän radikaalisti sanottu, mutta, mutta niin kuin kuitenkin sitä hommaa. Ainakin välillä musta tuntuu se, että unohdetaan se, että ne säät vaikuttaa. Kasvit kasvaa riippuen lämpösummasta. Eli tietysti lämpösummassa, niin sitten sieltä rupeaa tulemaan marjoja tuohon. Mutta me ei voida etukäteen tietää, onko se lämpösumma täynnä 15. kesäkuuta vai 30. kesäkuuta vai vasta 15. heinäkuuta. Eli se vaihteluväli on hirveän suuri. Ja me joudutaan viljelijöinä suunnittelemaan se työntekijätarve keskimääräisen mukaan. Koska eihän me sitten keskellä kautta pystytä rekrytoimaan ihan muutamia ihmisiä sitten lisää tai siinä vaiheessa. Ja tähän liittyy säännöstö myös sitten siitä, että heitä ei vaan rekrytoida, vaan he tarvitsevat työlupia, kausityölupia tänne tullakseen. Ja täällä on paljon tämmöisiä sääntelypaketteja ja kokonaisuuksia. Ja kun me haetaan työlupia, niin mehän samalla luvataan, että sillä ihmisellä on sitä työtä, se ajanjakso. Kyllä. Annetaan se lupaus. Tämmöinen mielikuva, että poimintatyössä oltaisiin todella pitkiä päiviä poimimassa, niin tämä ei kyllä niin kuin minun käsitykseni mukaan pidä ollenkaan paikkaansa. Juuri siitä syystä, että on raskasta ja jos pitäisi jaksaa joka päivä, niin ne on, mitä me ollaan kuultu, niin ne on noin 6-7 tunnin pituisia työpäiviä, mutta niitä saattaa olla joskus 6 päivää, joskus on pakko poimia koko viikko. Ja sen jälkeen siis pitää huolehtia levosta. Kyllä, että sillä ja voi tulla tilanteita, tulee se hellejakso, jolloin kaikki kypsyy kasaan, niin silloin voi olla, että hetkellisesti tehdään pitkää päivää, mutta sitten jossain vaiheessa se tasataan ja työntekijällä on aina mahdollisuus kieltäytyä. Kyllä, se on ehkä olennaisin kaikesta siitä, tässä, mikä menee yli 40 tuntia viikossa, riippuen siitä työsopimuksesta, minkä hän on tehnyt. Joo, kyllä. Ja tämähän on hyvä jousto, koska tietenkin työaikalaki lähtee siitä 40 tunnista ja 8 tunnista päivittäin. Niin työaikajärjestelyyn ollaan niin kuin tunnustettu näiden meidän toimialojen niin kuin erityispiirteet. Ja tämä on siis laillista, että voidaan ja saadaan tehdä enemmän tunteja, kunhan huolehditaan siitä levosta ja huomioidaan suunnittelulla sitten, että tulee vapaapäiviä ja viikkolepopäivä on kaikkein tärkein ja vuorokausilepoa, niin sillä sen saa sitten hoidettua. Kyllä, jos mietitään, että sieltä tulee sieltä eri kulttuurista ja ne tulee tekemään lyhyen pätkän töitä. Esimerkiksi se, joka tulee siihen alle 3 kuukaudeksi työskentelemään Suomeen, niin usein se tulee sillä halulla, että se haluaa tienata täällä mahdollisimman paljon. Ja se, miten se mahdollistuu, on se, että ne haluaa tehdä paljon tunteja. Kyllä. Eli ainakin itse viljelijä on usein kokenut sen, että vähän joutuu niin kuin jopa pidättelemään, että nyt mennään välillä sinne tauolle ja mennään lepäämään, että jaksetaan sitten se koko kausi ja tehdään. Meidänkin neuvontatyöhön on kuulunut usein tämän, että työnantajat nimenomaan soittaa, että miten me hillitään, miten me voidaan estää heitä tekemästä töitä, että millä tavalla kun he vaan haluavat tehdä. Ja nämä on nämä, ja huomautan nyt, että kyse on näistä lyhytaikaisista työsuhteista silloin. Että tietenkin kaikessa niin kuin maataloudessa ja töissä voi olla semmoista, että niin kuin sielläkin on sitä halukkuutta tehdä pitkää päivää ja ne, jotka tänne Suomeen jää asumaan ja toisenlaisissa töissä, mutta sekin sitten tietenkin ajan kanssa niin ymmärretään, että nämä asiat täytyy suunnitella ja työaikaa täytyy suunnitella etukäteen. Mutta siinä tosiaan
luonto vaikuttaa hyvinkin vahvasti sitten peliin. Kun me valvotaan ulkomaisen työvoiman käyttöön, niin me pääsääntöisesti tehdään tarkastuskäynnit työpaikoille ennalta ilmoittamatta. Tämä johtuu siitä, että me valvotaan sitä ulkomaalaisten työntekijöiden työnteko-oikeutta ja sitten lisäksi me halutaan päästä haastattelemaan niitä työntekijöitä. Ja kokemus on opettanut, että se onnistuu parhaiten silloin, kun mennään paikalle ennalta ilmoittamatta. Mutta meillä on mahdollisuus myös ilmoittaa työnantajalle etukäteen tarkastuskäynnistä ja se me tehdään yleensä silloin, jos me halutaan nimenomaan tarkastaa jotain papereita ja me halutaan, että työnantaja on pystynyt valmistautumaan tarkastukseen ja varaamaan ne paperit nähtäväksi. Tarkastusmääristä sen verran, että se on vakiintunut ehkä näiden tilojen osalta tuommoiseen 100 valvontakohteeseen per vuosi. Se voi vaihdella, että joskus voi olla vähemmän, joskus voi olla vähän enemmän. Yleisimmät puutteet varmasti nyt näillä tiloilla on työaikakirjanpidossa. Eli siitä suhteellisen usein joudutaan huomauttamaan, siellä on hyvin eriasteisia puutteita, että jotkut on isompia ja vakavampia tai sitten voi olla ihan semmoista pientä viilausta vaativaa, että siitä annetaan ohjeistusta. Sitten toinen yleinen puute on yleissitovan työehtosopimuksen mukainen palkka, että siitä myös aika usein joudutaan antamaan ohjeistusta. Ja valitettava usein on kyllä semmoinenkin tilanne, että jos siinä työaikakirjanpidossa on ollut puutteita, niin sitten me ei päästä sitä palkkausta itse asiassa ollenkaan valvomaan, koska me tarvitaan ne tehdyt työtunnit sitä varten, että pystytään arvioimaan, onko se palkka maksettu oikein. Ja sitten vielä nostaisin ehkä esiin kolmannen, työnteon keskeisten ehtojen antamisessa on aika usein puutteita. Eli kun työsopimuslain mukaan työnantajan täytyy kirjallisesti antaa työntekijälle työnteon keskeiset ehdot, useinhan se annetaan työsopimuksen muodossa, niin siellä työsopimuksessa on aika usein puutteita, joista sitten pitää ohjeistaa. Joskus ehkä takavuosina on vedottu siihen, että työnantajat on tietämättömiä, mutta mä en kyllä enää oikein usko siihen, että on tietämättömiä, koska näitä asioita on nyt tässä viime vuosina varsinkin nostettu tosi ahkerasti mediassa esiin. Ja mä luulen, että kaikki varmaan ovat jossain vaiheessa lukeneet semmoisia lehtijuttuja tai nähneet televisiosta semmoisia uutisia, missä käsitellään näitä asioita. Mä uskon, että kyllä työnantajat varmaan tietää aika hyvin nykyään näistä velvollisuuksista, mitä heillä on, mutta sitten ehkä yksi syy, minkä takia niitä laiminlyöntejä silti voi olla, niin voi olla sitten sen osaamisen puute. Ja sitten jotenkin ehkä puhutaan, että yhteiskunnassa siis kaikkien ihmisten elämä on mennyt hyvin semmoiseksi kiireiseksi ja kireäksi ja jännitteiseksi, niin tämä sama on huomattavissa siellä työnantajilla. Eli kun heillä on paljon tekemistä ja heidän pitää myös pyörittää sitä omaa bisnestä, että tavallaan se niin kuin erityisesti mä ajattelisin näin, että näillä tiloilla on kysymys siitä, että se heidän niin kuin oma ammattitaito kohdistuu johonkin ihan muuhun asiaan kuin niiden papereiden pyörittämiseen tai työsuhdelainsäädännön tuntemiseen. Että he osaa viljellä sitä marjaa ja niitä perunoita ja niitä kasviksia ja juureksia ja he osaa sen homman tosi hyvin, mutta sitten heillä ei ole osaamista eikä taitoa sitten näistä työsuhdeasioista esimerkiksi. Niin se, että miten he on pystynyt niin kuin sen homman ottamaan haltuun tai että mistä he ovat löytäneet apua niiden asioiden hoitamiseen, niin se ratkaisee niin kuin aika paljon. Ja sitten jos ajatellaan näitä ongelmia, mitä aina aika ajoin putkahtaa julkisuuteen, että työntekijöitä on kohdeltu epäreilusti ja on tämmöisiä hankalia selvitettäviä asioita siellä työpaikalla, niin mä uskon, että monesti niissäkin kysymys on jotenkin ehkä siitä, että työntekijät ja työnantaja ei ole ymmärtänyt toisiaan. Että siellä voi olla ihan väärinymmärryksistä myös kysymys. Toki totuuden nimessä on sanottava, että on sellaisia työnantajia, jotka ihan siis
varsin tietoisesti rikkovat lakia, mutta ne on mun mielestä kuitenkin vähemmistössä. Että kyllä siellä niin kuin se suurimmalla osalla on se vilpitön tahto toimia oikein, mutta sitten se, että onko niin kuin osattu hoitaa ne asiat oikein, niin se on eri asia. Ja jos me esimerkiksi saadaan joku yhteydenotto työntekijöiltä, jossa he kertoo epäkohdista työpaikalla, niin me ei koskaan tehdä johtopäätöksiä pelkästään sen ilmoituksen perusteella, vaan meille on tosi tärkeää, että me selvitetään molempien osapuolien kanta ja sitten vasta niiden perusteella vedetään ne johtopäätökset. Suomessa viljellään vuosittain kymmeniä miljoonia kiloja marjoja ja hedelmiä. Valtaosa tiloista on perheyrityksiä, jotka hoitavat peltojaan sukupolvelta toiselle, usein pienillä marginaaleilla ja suuren työn hinnalla. Ilmastonmuutos, kustannuspaineet ja työvoiman saatavuus haastavat alaa, mutta kotimaisen marjan kysyntä kasvaa ja kuluttajat arvostavatkin yhä enemmän lähellä tuotettua puhdasta ruokaa. Siksi suomalaisia marjanviljelijöitä tarvitaan, varmistamaan, että kesän maku säilyy myös tuleville sukupolville.